Kelpaa. Kyllä. Sisi. Sallaa ollaan lähössä siis ja... Missä Pote? Ei näy Pote. Kato, onko täällä. Routiksen aarehai. Voi Pote! Otettaisko pojat teille tuosta eväästä? Otetaan eväät mukaan. No. Pieru on taikuutta. Taikniikan mies on ihan katolla ja... Täällä katsotaan emäntä pahan. Ylpeät vanhemmat. Siitä! Paukelin lisko! Tuumittiin tässä poikaan kanssa, että voitais tehdä semmonen PR-mainos kiertää tuonne pohjoiseen. Jos käytäis täällä vähän niinku Marit ja Sodankylät ja muut tältä kartalta, niin tehtäis semmonen PR-mainos kiertää, mutta sitten tultiin siihen tulokseen, että taloudellisesti se on vähän niinku yhtä kannattavaa kuin tuo kuseminen Fukushimaa, että yhtä paljon se sitä sammuu ja jääpi vaan kovaa kutina. No, miltä se kosti maistuu? Mä se on savuporon rieska ja tiestikö muuta, että kun on se poron kusema se matka, niin Fukushimaan poron kusema on semmonen, joka näkyy pimeissäkin. Rukaa ja... Mustalampi! Sauna! Tää on hieno, mikä ihan istumassa tää. No, no sitten. No kelepaako siulle? Älä lyhi. Mitä Pote arvelet, mistä jäät paitsi? Kierroja ja vittumaisia, mutta ihan muuten mukavia. Salla, siis Savon imat. Katselen kauniasta kautta. Tiedätkö mikä minusta tuli? No! Pappi. Ei, ei tullut pappi. Se on nyt Salla tavalla tää asia, että RR, Routaraja, ne antaneet meille oman nimikkokämpää ja pyysivät tulemaan uudelleen. Salla lailla. Täällä miestä kaikkialla kaatuu, kuin heinää miestä toiveet tosiaan. Miestä ajattelee miestä kaikki maatuu. Rampa! Sisätilat vielä ja kertalle ja siitä kosti. My heart is beating like a jungle drum. Terveiset passotaiteilijan Nyykkäselle täältä Sallallaa tunturin juurelta. Voi kuinka me sinua kaivataan. Salla tunturit sanoo, että tulehan toistekin. Saatetaanpa tulla. Myöhä tulla. Ehkä tulla. No, aurinko paistaa täydeltä terältä. Kotia päin ajettiin ja ajateltiin käydä samalla sitten rukalla. Tuossa se on. Tänne pitää pääsiäistä lopiettamaan. Tsekkaappa te. Ruka. Terveisiä Suomussalmelta ja Routa karavaanin. Evästä onko? Kosti piti huolen ja teki meille eväsleipäset kuulee. Rosvoroopi pihisti. Takaisin. Miten se oli? 1200 kilometriä ilmassa. 1200 kilometriä ajettu näkemättä kertaakaan liikennevaloja tai poliisia. Saanko mä kustoon? Hei, rämpöjä. Aamalle. Pateessa on minulla jätkä. Ystävää.